Nyt on tullut tänne Kestilän Physiolifein kuntosalille. 17 euroa kuukausi, pari kuukautta otin alkuun. Katsotaanpa, miltä täällä näyttää. Siitä voi aloitella pienellä lämmittelyllä. Sitten täällä on taljoja. Ylätallia on siinä. Siinä on jalkojen koukistuslaite. Alatallia on täällä. Siinä on jalkojen ojennuslaite. Siinä on sitä alkuhikeä. Sitten on spinning-vehkeet. Täytyy testata jossain vaiheessa. Vessa löytyy sieltä. Sitten tässä isommassa puolessa, tämä nyt ei mikään valtava ole, pieni, mutta kun on pieni kyläkin, niin erittäin hyvä. Täällä on monenlaisia laitteita yläkropalle, jaloille, keskivartalolle. Vapaita painoja, squat-penkki, hauispenkki, käsipainoja, peili. Voi katsella itseään, kun näyttää niin hyvältä. Sitten täällä on vielä kulman takana kyykkyhäkki, penkkipunneruspenkki. Levypainoja näyttää olevan ihan sopiva määrä. Täälläkin on peili. Meillä on tänään jalkapäivä. Jalkoja pumppailen aivan raivona. No niin, en ole ennen käynyt tässä. Eilen se taisi olla. Kävin hakemassa kortin ja katoin näitä laitteita vähän. Nyt sitten eka kertaa täällä treenaamassa. Ja 17 euroa kuukausi, eli ei paha. Ei paha hinta ollenkaan, pitää testailla nämä vehkeet ja yrittää käydä sitten aktiivisesti. Tulkapa tekin tänne paikalliset tai vähän kauempaakin. Tosin se taitaa olla ulkopaikkakuntalaisille se hinta pikkasen korkeampi, mutta ei paha. Ei muuta kuin treenaamaan. No niin, sitä en tosiaan tehdä kyllä videoja, mutta no katsotaan, en ehkä. Tänä. Niin, nyt on jalkatreeni takana. Mitähän tuossa tuli semmonen 45 minuuttia ehkä pumppailtua. Suht kevyesti, aika kevyllä painolla.
aika kauan siitä, kun viimeksi jalkoja pumppailla. Niin piti aloittaa kevyesti. Hiki tuli, kylläkin. Kyykkyä kokeilin tuossa. Mulla on selkävaivoja vähän ollut. Niin. Kyllä huomasin heti, että ottaa selkään. Selkään se kyykky, niin se jäi vähän lyhyeksi. Sitten kyllä mä muutaman sarjan siinä suht kevyesti tekasin. Sitten näillä laitteilla paikataan, niissä ei tunnu selässä niin pahasti. Keskivartalo on tärkeä, sitä pitäisi vähän vahvistaa. Välttyy selkävaivoilta. Kyllä täällä täytyy alkaa käydä jumpalla. Aktiivisesti. Yksin saa olla. Se on toisaalta hyvä, toisaalta huono, mutta kyllä tänne kavereitakin löytyy. Tuossa eilen oli vähän puhetta, niin katsotaan. Sitten jos oikein painavia paineja alkaa kolistelee, niin hyvä olla joku spottaaja, eli varmistaja. Mutta näillä mennään. Hyvä jumppa oli. Palataan, moro. Vielä sen verran, että mulla on matkaa tuonne salille varmaan 100 metriä aika tarkalleen. Menin kävelle ja tulin pois kävelle, niin poistulo oli kyllä huomattavasti hankalampaa. Mistähän johtuu? Jotain on tullut tehtyä. Eli treeni on mennyt perille. Ehkä pikkasen vaikuttaa sekin, että naapurin kanssa eilen illalla polkastin tuommoinen 18 kilometriä polkupyörällä. Se oli tosin aika kevyt, että ei tiedä vaikka vähän niin kuin edes auttanut. Polvet tosin kipeytyy mulla vähän pyöräillessä, kun pitempään pyöräillä, mutta ei tuolla treenissä haitannut. Oli hyvä treeni, jatketaan tästä, moi!